No niin, tervetuloa kaikille. Mä oon Kossun ollut Seiska. Ja nyt jatketaan tätä Atlas 2. Ja toivottavasti tää kamera toimii. Koska viimeksi se vähän kusi se... Se ei toiminut. Mutta... Toivottavasti se nyt toimii ja tänne mä oon menossa. Vai tuliks me täältä? Tänne näköjään. Oh fucking hell. Tänne Silent Tunneli vai mikä luolaa? Oh fuck. Missä me nyt ollaan? Mikä paikka? No, no. Some kind of kirkko. Ah, mun pitää kuvata tätä. God damn it. Mä unohdin, mun pitää kuvata tätä. Mitkä nää... Mitkä nää äänet on? Mikä on tämä? Täytyy vaan nukkuu ja patteri... Jonnekin päästä. Jos mä tonne hypätä. Pysty. Nice. Onks mun niinku tarkoitus vihon minne mennä? Jos mä kiivetä? Voin. Okei, okay, mennään. Tänne mistä kuuluu kivoja ääniä. What the fuck? Toivottavasti mä nyt kuvaan kaikki. Vittu. Vittu. En mä kestä tätä. Ihan saakin creepy paikka. Mikä toi ääni on? Onko toi se mun vaimo? What the fuck? Siinä oli... Tyyppi. Siinä oli joku hirtetty, mutta se ei oo enää siinä. God damn it. Oi vittu. Ei. Täällä pitää piiloutua varmaan. Joo. Joo, kappeli menemme. Hyvä, että olette ollaan luolassa enää. Tydydydydy. Kannatan kameran pois, kun säästyy vähän pattereita. Koska en mä ne halua, että ne loppuu. Pray and hold fast. Joo, tietenkin. Tietenkin se sulla. Mä tiputtaanko mä vaan? Tänne näette kylille sitten. Jaa. Ei ainakaan mikään pelottava semmonen luola, että se on hyvä. Mut meidän pitää varmaan mennä piiloon aika paljon. Oo. Tää kenttä mennä alapaikka. Rikkoa tästä, vois mä mennä tästä. Teis murremi täällä. Oo. Nice. Nice, nice, nice. Mikä on tämä paikka? Mikä olet sinä? Mikä tää? Ah. Tässä pitää vähän lueskella. Lisää lapsia kuolla. Fuuk. Put the cookie down. Ja mennään. Oh fuck. Toivottavasti täällä ei oo ketään ärsyttävää tyyppiä. Mas. Toi vittu jumpscareaa mut. Jep. Mikä vittu ääni se on? Mitä vittu tää heilu? Hei. Äsket fysiikat. Loppuuko? Ui saat. Oh no. Se on lukossa se. Sori. Kerrotaan. Tää on. Onks täällä mitään? Jälkeen joku... Tuolla on. Muistetaan tuo piiloutumispaikka. Okei. Okay. Put the cookie down. Kitara. Mies meni kauppaan ja kitara. Mitä? Interact.
Aa. Onks mä mennyt tässä? Voinko minä avata tämän? What? Aa, mä laitan joku ove eteen. Onks mä mennyt tästä? En. Onks tää ovi nyt auki? Jammed. Jos mä siirryn... Onks täällä mitään? Ei, kun mä oon mennyt piiloon. What? Mä piiloon. Siinä on luita. Mitä? Aa. Pääsin mä vaan tosta ovesta ulos. Tää työn. Niin. Tyhmä minä. Mä oon joku chillaili tuolle. Näkö mä? Oh fuck. Siellä on joitain tyyppejä. Suljetaan tämä ovi, joka ne huomaa, että mä olin täällä. Hoplää. Niin se voi olla. Onko se? Fuck! Miksei mulla on hyvä tuuri näissä? Hyvä jumala, voinko minä päästä tästä hissistä? Ei vaan. Ei. Minä vittuun mä menen, kun mä vaikka se akkaa tää. Okei, pitäkää hauskaa siellä. Mä pysyn täällä. Mä tsekkaan nää place. Mä veikkaan, että mun pitää mennä sinne. Mä löysin pattereet. Miksi minä puhun näin? En tiedä. Joku huutaa siellä. Voinko minä mennä alas? Haluanko minä mennä alas? Onko täällä mitään? Täällä on piilopaikka. Piilopaikka löytyneen. Mikä vittu toi ääni oli? Aa, vittu. Ei vaakaan tapahtunut mitään pelottavaa, mutta tää on vain creepy place, mutta nyt varmaan tuntuu siltä, että... Okei. Ootsä se sama tyyppi, joka oli siellä yhdessä paikassa? Älä tuu mun perään. Moro! Mitä te teette? Sä itket pöydällä, kyynärpäät käy pöydällä. What the fuck? Mitä? Miks? Voinko mä avata tää ove? Okei, mä tiedän, että oli vähän niinku töykeetä, että mennään niinku avattu sitten ovia. Mut sä oot vaan saanut me vittuun. En mä niinku tota... Mitä vittua? Tossa jo huutaa joku. Okei. Okay. Vittu sä pysyt siellä vitun tyyppi, saatana. Mä seuraan tätä akkaa. Älä lyö mua. Oi vittu! Me pois akka! Mitä vittu? Mitä tässä tapahtuu? Mitä vittu? Me tarvitaan puhua! Vitut mä sinne me. Tuu mulla. Vittu. Mene vittu. Mä en vittu halua törmätä kenenkään enää. Kaikki on niin vitun aggressiivisia. Sitten vittu siitä tulee täällä joku huuta. Mäkin vittu huudan ja vittu jos joku tulee mulla. Oho. Vittu se hakka. Okei, mitäs täällä? Täällä mitään hyllisiä juttuja, ei näköjään. Kaipa, mä menen tänne. Vitun akka ja vitun kaikki tyyppi. Oh, oh, oh. Se
meni jääkaappiin piilo. Avaaks mitä ove? Älä! Älä lyö mua! Vittu, mä menen tänne kaappiin piiloon! Mä haluan mennä... Älä tuu tänne! Älä vittu! Älä pois! Kiipe! Älä tuli sitä ikkunaa! Pois! Älä tuu ikkunasta! Vitun hintti meidän ikkunasta! Pois! Ei, älä kurista mua, älä kurista mua, se kurista mua. Joka ikisen tyypin luo, minkä mä meen, se tappaa mut. Joka ikisen. Sakka on tuolla. Mennään tänne. Vittu mä... Joka helvetin tyyppi, joka tulee mua vastaan. Mulle käy tolleen. Oh, Juokse! Minä mun pitää mennä. Oi vitun tyyppi etty tänne. Mä vittu lyö sua turpaa. Mene vittu. Ai hei jumala mitä vittu. Nyt se vittu nakka lyö vastaan, mä vittu lyö sua. Vitu nakka! Tynnyriin! Heippa ette tuu tänne. Et mene päästä irti! Saakin kalju pää. Akka, päivää. Menee vittuun. Minne mä meen? Tuokse! Selkön johtaa. Mä tarvii apua. Mä tarvii mun siskoa tänne auttaa mun. Oottakaa vähän. Okei, no niin, mennään. Ehkä jokainen tyyppi, joka tulee mua vastaan, haluu tappaa mut. Okei, no... Täällä talossa on yksi tyyppi, joka haluu tappaa mut. Okei... Tuonne se meni. Vapaa perikille se ovi äkkiä. Pitääks sun mennä jonnekin? Jonnekin, kun mun pitää saada hissiin voi, valot. Hissiin voi? Voi. We need to butter. Hissiin valot. Joo. Sinne. Joo, mä nyt tänne mennä, kun tää on kaukisin pakki, minne mä pystyn menemään. Onks täälläkin saa kyllä joku tyyppi vastaan? Sääkin akka, jos sä mua lyöt. Älä mene lähelle. No en halua. Okei, tsekataan tää oppeis nopein. Oottakaa, kun mä suljen tän oven. Mä sulje! Otan tähänkin. Oh no. Oh no. Tuut mä sinne meen. Saakin se yksi akka, ja se yksi mies, ja yksi ja kun mä avasin yhden oven, mä sille vittu. En mistä tiedä, mitä mä tein. Onko täällä nyt battereita? Mulla se on se yksi biisi päässä. Mitä se luki nyt ylhäällä? Missä? Siinä on se tonne suuntaan. Siinä. Niin. No niin. Joo, mä olin muutenkin menossa tänne, mutta mä tarvii sun henkistä tukea. Okei. Ehkä mä valon tää äkkiä. Simeon. Simeon. Jään. Okei. Okay. Älä ole ketään siellä. Ei täällä ole ketään. That's gotta be it. Mut se arvaa kuinka paljon ääntäsi tuo. Liika. Joku krippaa mun asko. Yeah, boy. Mä saan sähköiskun tosta. Yeah. Fuck me. Jep. Penaatko mua tossa? Ehehe. Minne sä?
Oliko se äskeinen nainen, joka oli siellä? Joo. Kato, mä sanoin, että älä luota kehenkään tässä. Trust nobody. Okei, parkour. Se on silleen. Se on silleen, come at me, bitch. Tiedätkö mitä? Älä lyö mua, nainen. Joo, veri ja mikä on pain, se on... Mikä? Kipu. Kipu, on kivaa, joo tietenkin. It's joyous. Nyt mun pitäis päästä takaisin sinne cycle hissille. Mistä tulee? Ei, menos. Tuolla noin. No lähti. Ne menee... Oh fuck. No. Ne meni niitten taloihin. Elikkä vaikka joku vitun pahempi juttu, kun ne tulee tänne. Juokse. Oisko mitään? En mä haluis, että joku tulee vastaan. Sit juoksu lisää. Just tuo vitun akka! Et nää mua. Okei. Tää vielä loppuu. Jos sä haluat pysyä, niin voit, mutta jos et halua, niin voit lähteä. Okei, okay. Mun pitäisi tehdä helvetissä mä menen sen. Tästä parkour. Au. Nyt se viitun akka. Onko se näkijä, mutta ihan missä vaan? Vihaan sitä akkaa eniten näistä kaikista. Mä olis mennyt tänne. Vittu tietenkin. Missä se vetää? Siinähän. Ja se näkee mut. Minne? Run, bitch, run! Ei se näe mun. Oro. Juke! Juke! Rikku olkeen. Mä en ikinä tehnyt, mitä kiinni menet. Mä menen alas. Vittu. Meneekö tää ylös vai alas? Mä en tiiä. Ylös. Mä en tiedä, että mä pystyn killuun, mutta ihan sama. Jatketaan vielä, tää on kiva peli. Joo, ihan varmasti. Missä on se akka? Jos se akka tulee vastaan, niin mä lopetan. Mitä se ei muuten? Se akka on ärsyttävi. Hei, akka on tosi alemmat tasolla, Roope. No se on akka. Mä näin sen tappaa. Se tappoi sen yhden tyypin, että... Pikku lapsi laulaa. Jessica! Kuka on Jessica? Kuka laulaa siellä? Kuka nukkuu tossa? Mene pois, mene pois, mene pois. Kaivossa. Onko se siellä kaivossa? Sinne vaan. Joo. Ui joo! Joo. Onks me, ollaanko me taas jossain? No joo, me ollaan menetetty järkemme. Oi Jeesus. Nyt me ollaan jossain venttiilissä. Mukava. Menen nyt tehnyt venttiili. Cycling hentai monsterit tulee meidän perään. Okei, okay, kiva. Tästä tulee jumpscare täällä paikassa ainakin. Toivottavasti mulla on pattereita vielä. Ja kom. Se kuulosti ihan multa toi kilpimme. Jep, tuo. Oh. Au. Ah, mä olen täällä koulussa taas. Mä oon Tero kurssi. Tunti, jutska. Soomi perkele torille. Okei, mä en tarvi teitä enää. Okei, no heippa. Heippa. Hei, no niin. Tän taksa mykket, mä menen. Oh no. Kuka on vitsin papparainen sä, joka nauriskelee sille? Mikä tää ääni on? Toi tyr. Mä menen kaappiin sisään. Sinne ei tietenkään pää. Patterit. Mä lopetan ihan just. Ihan just. Mulla menee moti. Minä mä menen? Se on jammed, okei. Okay. Onks täällä kaapissa mitään?
Aa, soittamus siihen. Mene nyt pois! Tiedätkö monen se auki? Häh? Monen kapa auki. Oota nyt mä vastaan heistä, mä lopetan ihan just. Pääp! Ja nyt tulee jumpscare. Okei. Okay. Ihan sama, mä lopetan tän videon tähän. Tää oli tosi hyvä. Mä en kiljoni yhtään, eikö niin? Okei, okay. Mutta jos tykkäsit, niin tykätkää tulet kaiken mä saan tähän lisäämään, kun on ollut 7. Moro, loppureijäys.